Ihan millä vaan. Morjentes! Tänään harjoitellaan miten tehdään ollie. Tähän nyt on perusjuttuja lumilautailussa, mutta silti sen voi tehdä hienosti. Lumilautailussa kun mennään olliin, sehän on skeittihommistakin tuttu, mutta se on vähän erilainen kuin lumilaudalla tehdään. Siinä niin kun lauta on suoraan sinne menosuuntaan ja sitten mennään itse, kun se obstaakkeli lähestyy, niin kyykkyyn ja sieltä ponnistetaan niin kuin teilin kautta. Ja mitä korkeammalle sitten nosen saa, niin sitä korkeammalle se lautakin nousee. Mutta ettei se näyttäisi rumalta, niin me sitten halutaan nostaa takajalka mahdollisimman ylös silloin. Eli popataan takajalka ylös ja sen jälkeen tullaan tasaisesti alas. Okei, nyt meillä on hirveä huju tonne suuntaan. Me halutaan tehdä ollie tästä tasamaalta. Me mennään kyykkyyn ja sieltä ponnistetaan ja tullaan alas. Eli kyykkyyn, nopea räjähtävä ponnistus, takajalka ylös ja tasaisesti alas. Käy. No niin, siinä oli meille ollie ja sehän nyt on perustana kaikkiin temppuihin, että ei muuta kuin kotia päin ja varioimaan.